En käsitä. Miten kaltaisesi ylhäisyys ihastui minuun, tavalliseen työläiseen? Hovin hierarkia on mitätön tunteideni rinnalla. Itse asiassa, Amadeus Bergamotti, olet villinnyt sydämeni. Haluan vain sinut. Suostuthan omakseni. Mitä? Minäkö? No, sano jo. Totta kai! Skandaali! Mä rakastan sua. Mä rakastan sua. Sä oot ihana. Sä oot ihanampi. Kosinta! Ofelia ja se puutarhan poika. Näin omin silmin. Tämä täytyy kertoa kaikille.